Hongkongin pörssissähän nähtiin keväällä semmoista rallin poikasta, kun sijoittajat oli aika toiveikkaita siitä, että Peking olisi lanseeraamassa ison elvytyspaketin, jolla saataisiin sitten vauhtia tähän vähän heikentyneeseen talouskuvaan. Samaan aikaan myös alkuvuoden talousluvut oli ollut hieman odotettua parempia, ja ainakin teollisuuden puolella kehitys oli jopa ihan vauhdikasta, kun vientimarkkinat veti hyvin. No, toukokuun jälkeen sitten kehitys on taas ollut selkeästi heikompaa ja tunnelmat on latistunut. Eli nämä Kiinan alkuvuoden hyvät talousluvut on kääntynyt selkeästi pehmeämmiksi. Teollisuustuotanto on vielä säilynyt ihan kohtuullisen hyvänä, mutta ihan viime aikoina on saatu pieniä merkkejä vientimarkkinoiden heikentyneestä kysynnästä. Mutta suurin pettymys on ollut kuitenkin täällä kuluttajan puolella, eli kiinalainen kuluttaja on tällä hetkellä hyvin haluton kuluttamaan, mieluummin kerrytetään näitä säästöjä, sillä luottamus sekä työmarkkinoiden suhteen että kiinteistömarkkinoiden kehityksen suhteen on varsin huono. Eli suurin osa kiinalaisten varallisuudestahan on sijoitettu nimenomaan asuntoihin, ja tällä jo kolmatta vuotta jatkuneella kiinteistömarkkinoiden alamäellä on selkeä negatiivinen vaikutus tähän luottamukseen. Ja Pekingiltähän on tosiaan odotettu tässä semmoisia isoja elvytystoimia. Keväällä nämä odotukset oli oikein korkealla ja sieltä vähän tulikin semmoisia kiinteistömarkkinoiden tukitoimia, mutta silloin me jo epäiltiin, että näiden vaikutus jää aika maltilliseksi ja näin näyttää käyneen. Eli tuoreimmat myyntiluvut asuntomarkkinoilta on edelleen hyvin negatiivisia, kauppa ei oikein käy ja myymättömien asuntojen varasto on edelleen aika korkealla. Eli menee varmasti ainakin pitkälle ensi vuoteen, ennen kuin me nähdään siellä vähän tasaisempia lukuja. No, lisäriskiä Kiinalle tulee sitten näistä Yhdysvaltain vaaleista, jotka lähestyy. Eli siellähän todennäköisesti kumpikaan kandidaatti ei suhtaudu hirveän myötämielisesti Kiinaan, ja erinäköisiä Kiinavastaisia kauppapoliittisia toimia on varmaan tulossa. Tuli sitten kumpi tahansa näistä kandidaateista presidentiksi, mutta toki tämä mahdollinen Trumpin voitto olisi sitten suurempi riski, sillä Trump on uhannut näillä jopa 60% tulleilla kaikelle kiinalaiselle viennille Kiinasta Yhdysvaltoihin. Eli tämä on varmaan semmoinen iso peikko, mikä varmasti painaa tunnelmaa täällä Kiinan markkinalla tässä loppuvuoden, kunnes sitten vähän selviää, että kuka voittaa Yhdysvaltain vaalit ja minkälaisella kauppapolitiikalla siellä sitten oikeasti lähdetään liikkeelle, kun nämä vaalipuheet voidaan jättää vähän taka-alalle. No, Kiinan osakkeet toki on hinnoitellut jo näitä huonoja skenaarioita tässä aika pitkään, ja jos katsotaan esimerkiksi Kiinan osakkeiden PE-lukua, niin se on nyt todella alhainen, selvästi alle 10, ja yleensä näiltä tasolta Kiinan markkina onkin sitten lähtenyt ainakin hetkellisesti pieneen nousuun. Eli jos tulisi jotain positiivisia uutisia, niin voi olla, että siellä sitten nähtäisiin jälleen kerran vähän piristymistä, mutta koska tässä on näitä isoja fundamenttiongelmia, niin ei varmaan kannata kovin aktiivisesti täällä Kiinan markkinalla tällä hetkellä toimia. Kiinan yritykselle odotetaan kaksinumeroista tuloskasvua, ja on kyllä selkeä riski, että jos tämä kasvu loppuvuonna lähtee taas hidastumaan lähemmäksi 4% kuin 5%, niin todennäköisesti sitten näitä tulosennusteitakin joudutaan leikkaamaan. Eli ei mitenkään kovin ruusuiset näkymät Kiinan markkinoilla. Ja kehittyvien markkinoiden rahastoissahan Kiinan painohan on tippunut tässä viime vuosina aika paljon, eli jos enimmillään Kiinan painoindeksissä oli noin yli 40%, niin tällä hetkellä ollaan hädin tuskin 25, joten se ei enää ohjaa näitä laajasti hajautettujen rahastojen tuottoa niin paljon kuin ennen. Ja siellä sitten suuriksi maiksi on Kiinan rinnalle noussutkin Intia ja Taiwan, joissa näkymät on selkeästi Kiinaa paremmat.